talvikylvyä, eikö niin? Kyllä. Kiertäkö heitä tekeminen. Kiertäkö vaaka. Elimeisensä kiertokokeen tekoa varten. Joo. Ja sitten apulana lastaus. On hyvät tukevammat, entistä tukevammat portaat, kyllä, eikö niin? Kyllä, ehdottomasti. Ja joo. Ja täällä on nämä lisäritilet, paksutumisen este ritilet. Tämä helpompi on tyhjentää. Joo. Sattuu sitä ongelmaa. Kaikki paakut jää siihen ja ne on helpompi tyhjentää. Kyllä, ilman muuta. Ja ei tarvitse kurkottaa tuonne ihan alas ja joo, sieltä kiskoa. No sulla oli kanssa muutos siinä tasossa, eikö se ollutkin siinä tasossa, millä seisot? Kyllä, tämä liukutaso. Joo. Joutuu tuonne aukomaan noita apuloita juttuja. Niin. Taso auki ja sitten tuolta pääsee kätevästi. Joo. Niitä putkia auka, semmoinen usein aina tukkeutuu. Oliko se taso aiemmin siis kiinteänä siinä? Oli kiinteä, se on niinku sarana. Ai niin, niin sarana. Joo, mutta nyt sitä pystyy siirtämään. Joko kokonaan irrottamaan poiskin tarvittaessa. Joo. Mutta sen saa myöskin lukittua sillä sokalla, eikö niin? Ja kulkutasot sitten lähtee kanssa, että jos tarvitsee huoltaa, niin lähtee kultilla. Joo. Niin lähtee irti. No minkälaiset portaat siinä oli aikaisemmin? Ne oli ihan kiinteet oli tuota ne. Kiinteät, mutta ne oli paljon pienemmät portaat. Ne oli paljon pienemmät, ne oli niin on ihan, että ei paljon kenkkää isompi ollut se taso. Joo. Ja siinä on kaksi tassoa. Ja sitten se alin porras, niin mistä se on tehty? Turkkilevystä. Hetkinen, katsotaan siellä se. Ja sen hitsasi ihan kiinteästi, niin se pysyy ainakin siinä paikalla. Joo. Ja siinä ei luistettu. Huoltotuen asentaminen. Alkuperäinen paikka oli täällä koneen alla. Ja se on tänne ankala laittaa. Joo, joo. Ja tappi piti vielä tuonne sörkötellä ja sitten vielä sokka tuonne alle, että se niin oli tosi tymppeä laittaa. Siis suursäkki mihin nostetaan? Tähän keskelle koneetta. Lasketaanko se sitä vasten sitä rautaa? Lasketaan. Mikä hyöty siinä on? Kylmäkone, että se ei heilu siinä. Joo. Ja se on vaka on tyhjentää. Ja joo, sitten kun säiliö alkaa täyttyä ja joutuu siirtämään tavaraa, niin lapio sivulta. Ja silloin voi näppärästi siirtää sitä toiseen paikkaan. Niin, ja sä oot tehnyt sitä varten tuota molemmille puolille tällaiset kyllä, telineet, eikö niin? Omat lapionsa. No mites sulla sivulta ottaa, kun se suusäkki tulee tähän, niin ei tarvitse tuota lapionsa aina juosta paikalle reunasta toiseen. Eli sä avaat sen säkin molemmilta puolilta? Kyllä.